Hei kaikille ja oikein korkealentoista keskiviikkoa. Mun nimi on Pinja-Mari, tervetuloa Kalifornian rikosmysteerien pariin. Tänään mä halusin ottaa pienen tauon murhista, joten sukelletaan sisään mysteeriin. Ja mä tiedän, mä näytän vähän oudolta tänään. Mä oon menossa naamiaisiin. Mulla on tässä laittautuminen kesken, mutta mä päätin tulla kesken kaiken tänne nauhoittamaan. Kuvia voitte nähdä varmaan Instagramin puolelta. Ja Instagramista puheen ollen, siellä on itse asiassa tällä hetkellä meneillään 20 euron lahjakortin arvonta offerille. Eli käykääpäs katsomassa tuolta mun Instagramista, jos haluatte osallistua arvontaan. Ja sitten se offerilla koodi PINJA20, millä saa 20% lisäalennusta jo alennetuista tuotteista, toimii edelleen. Mutta päivän aiheeseen. Kaliforniahan on aika tällaista vuoristoista aluetta. Ja Kalifornian pohjoispuolelta löytyy tämmöinen semiaktiivinen tulivuori, Shasta-vuori nimeltään. Ja tähän vuoreen liittyy siis niin paljon erilaisia legendoja, UFO-havaintoja, kadonneita sivilisaatioita ja katoamistapauksia. Joten eiköhän hypätä katsomaan ensin vuoren historiaa, hyvin korkealentoista sellaista, ennen kuin mä kerron teille muutaman erittäin mielenkiintoisen ja mysteerisen katoamistapauksen tuolta alueelta. No, vuorta sitten ympäröivät useat Amerikan alkuperäisasukkaiden heimot jo 7000 vuotta sitten. Ja vuoren viimeinen virallinen tulivuoren purkaus on ollut vuonna 1250. Vaikka ilmeisesti siis jotain aktiivisuutta on myös ollut 1700-luvun lopussa, mutta jostain syystä tämä on, tai jotenkin tutkijat on ilmeisesti kiistelleet tästä. I don't know, mä en ole tutkija. Ensimmäiset euroamerikkalaiset saapuivat alueelle 1800-luvun alussa ja toivat tietenkin mukanaan muun muassa kristinuskoa. Mutta ihan sama, mitä uskontoja ton vuoren lähettyvillä on ollut, niin tämä vuori on aina toiminut jonkinnäköisenä pyhänä paikkana kaikkiin eri suuntauksiin. Ja kun vuorta katsoo, niin onhan se vaikka erikoisen näköinen. Se ei nimittäin ole linkittynyt mihinkään muuhun vuoreen, niin kuin yleensä vuoret on niin kuin kokonaisuuksia, vaan Shasta-vuori seisoo yksin, vähän niin kuin keskellä ei mitään. Se on niin korkea, että se lävistää pilvipeitteen ja luo oman säänsä. Ja kuten mä sanoin, vuoren ympäristöä on tosiaan asuttanut useammat Amerikan alkuperäisasukkaiden heimot. Osa heistä uskoo vuoren olevan universumin keskipiste, ja toiset uskovat sen olevan kaiken elämän synnyinsija. Yksi yhteinen asia kuitenkin yhdistää näitä kaikkia heimoja. Nimittäin jokainen heistä uskoo, että tuon puurajan yläpuolelle ei saa mennä. Se alue kuuluu taivaan ihmisille. Shasta-vuoren lähistöllä sijaitsee myös yksi Pohjois-Amerikan vanhimmista luolamaalauksista, missä siis kuvaillaan muun muassa eläimiä, tähtiä ja jotkut uskovat, että näitä taivaan ihmisiä myös. Ja Amerikan alkuperäisasukkaat, jotka siis asuivat tuolla alueella, uskovat, että nämä taivaan ihmiset on vähän niin kuin hengellisiä olentoja, jotka elivät eri ulottuvuudessa sielujen ja henkien kanssa. Ja näihin alkuperäisasukkaiden legendoihin kuuluu myös tarinat jättiläisistä, jotka aikoinaan asuttivat Shasta-vuorta. Modak-heimo kutsui näitä jättiläisiä nimellä Matah-Kagmi, jolla siis tarkoitetaan metsänvartioita tai ihmisiä, joilla on iso jalka. Ja Tibet-heimo puolestaan kutsui näitä olentoja nimellä Meto-Kagmi, mikä on siis heidän sanansa vähän niin kuin jetille. Ja 1920-luvulta alkaen muutkin kuin Amerikan alkuperäisasukkaat alkoivat raportoida nähneensä Shasta-vuoren metsässä pitkiä olentoja käyskentelemässä. Ja vuonna 1976 eräs telttailija raportoi, että hän oli ollut kävelyllä ja kun hän palasi hänen leiriinsä, hän luuli ensin metsänvartijan tutkivan hänen leiriään. Mutta kun hän lähestyi, niin hän sanoi, että tuo olento oli niin pitkä ja karvainen, että hän uskoo sen olevan isojalka. Isojalka siis on yksi Amerikan näistä kuuluisista legendoista. Myös 1962 yksi patikoija raportoi nähneensä naispuolisen isojalan synnyttämässä. 1930 paikalliset lehdet raportoivat, että Shasta-vuoren tuntumasta oltiin löydetty luuranko, joka näytti siis ihmisen luurangolta, mutta se oli ihan valtava. Ja nämä legendat, mistä alkuperäisasukkaat aikoinaan puhuivat, niin heidän mukaansa jättiläiset siis asuttivat maapalloa, kunnes suuri tulva ajoi heidät sukupuuton partaalle. On olemassa myös toinen legenda, jonka mukaan nämä
jättiläiset tuolla Shastavuorella eivät olisi isojalkoja, vaan heitä kutsutaan lemuriaaneiksi. Lemuria on siis 1800-luvulla muodostunut teoria, jonka mukaan kokonainen maan osa olisi uponnut meren pohjaan, vieden mukanaan kokonaisen sivilisaation. Vähän samantyylinen tarina kuin Atlantis, ja ilmeisesti Lemuria ja Atlantis olisi niin kuin olleet samaan aikaan olemassa. Ja koska Shastavuori on siis tulivuori, sen laavapurkaukset on aiheuttaneet vuoren alle lukuisan luolaverkoston, jonka siis uskotaan johtavan Lemuriaan tai sen rippeisiin. Ja tästä löytyy siis todella syvä jäniksenkolo internetistä. Jos haluatte googletella, niin lupaan, että siitä löytyy kyllä koko yöksi teille luettavaa. Itse hyppäsin sinne, enkä päässyt enää pois. Mutta mä kerron tän nyt tälle hyvin pinnallisesti, koska mä tiedän, että tää ei oo niin korkealentoinen kanava. No nää maan alla legendan mukaan elävät lemurialaiset ei sitten selitä näitä alkuperäisasukkaiden teorioita tai legendoja taivaan ihmisistä. Nimittäin Klamath-heimo uskoi Shastavuoren olevan koti henkipäällikölle nimeltä Skell, joka siis laskeutui taivaasta vuoren huipulle taistellakseen alamaailman henkeä Laota vastaan. Nykyään hän taivaalla pörrääviä outoja asioita kutsutaan ufoiksi, josta siis itse asiassa Yhdysvallat viime vuosina julkaisi kaikki salaiset ufodokumenttinsa. Toki ne on vielä erittäin voimakkaasti sensuroituja, mutta ne on ihan internetissä nähtävillä, jos haluaa lähteä sinnekin jäniksen koloon. Ja näistä ufo-havainnoista Shastavuori on koko maailman aktiivisuuden listalla sijalla 13. Ja ihan viime vuosinakin on siis nauhoitettu ja kuvattu ja raportoitu kaikennäköisiä ihmeellisiä ilmiöitä. Ja vaikka nämä ilmiöt on vähän erinäköisiä ollut joka kerta, niin kaikki kuitenkin raportoivat samanlaisesta käytöksestä. Nimittäin, että nämä taivaalla leijailevat asiat lentävät vuorta päin ja ikään kuin lentävät sen sisään, vaikka siis mitään selkeitä reikiä vuoressa ei ole, mutta ne ikään kuin vaan katoavat sinne. No nämä tämmöiset lentävät asiat ei ole ainoita, mitkä katoavat Shastavuorelle. Sillä tämä alue on yksi Pohjois-Amerikan katoamistapausten kärkipaikkoja. Ja näitä tapauksia on siis niin paljon, että mä en niitä pysty tässä kaikkia teille kertomaan. Mutta mä käyn läpi tässä muutamia ja voidaan sitten kommenteissa miettiä, että mitä näissä on tapahtunut. Spekuloida siis, mehän ei tiedetä. Vuonna 1986 35-vuotias Philip DeChase eli tällaista kiertolaiselämää Pohjois-Kaliforniassa. 8. toukokuuta vuonna 1986 paikallinen poliisi pidätti hänet ja toimitti läheiseen mielenterveyslaitokseen. Mä en nyt löytänyt mitään tarkkaa tietoa, että mistä johtuen. Mutta joka tapauksessa Philipin syntymäpäivänä 2. kesäkuuta hänen pankkikorttiaan käytettiin Shastavuoren lähellä sijaitsevassa Yreka-kylässä. Ja vain 2 päivää myöhemmin, 4. kesäkuuta, Philipin lompakko löytyi Shastavuorelta, jonka jälkeen Philip ilmoitettiin kadonneeksi, mutta tähänkään päivään mennessä hänestä ei ole löytynyt mitään jälkeäkään. Vuonna 1997 27-vuotiaan Karen Maronin naapurit Ed Henleen ja hänen vaimonsa näkivät Karenin viimeisen kerran. Karen oli ollut kotonaan McCloudin alueella 15. helmikuuta, kunnes hän katosi. Hänet kuitenkin ilmoitettiin kadonneeksi vasta 8 kuukautta myöhemmin lokakuussa. Aluksi Karenin vanhemmat ja viranomaiset uskoivat tämän lähteneen karkuun omasta tahdostaan, sillä hänestä oltiin tehty pidätysmääräys. Mutta kuukausien kuluessa poliisi ja vanhemmat alkoivat huolestua, sillä vuonna 1994 Karenille oltiin tehty maksan siirto, jonka vuoksi hän joutui syömään reseptilääkkeitä. Ja tämä resepti tuli aina uusia tietyn väliajoin, ja kun sitä ei uusittu, niin vanhemmat ja poliisi pelkäsivät, että Karenille on tapahtunut jotain todella vakavaa. Karen oli juuri ennen katoamistaan eronnut aviomiehestään, eikä hänellä ollut muita tuloja kuin $700 joka kuukausinen valtion tukiraha. Samoihin aikoihin kesäkuussa 1997 15-vuotias Hannah Zagaclini katosi samalla alueella.
Hänet nähtiin viimeisen kerran poistumassa poikaystävänsä luota 4. kesäkuuta noin kello 10 aikaan illalla, jolloin hän lähti kävelemään noin 2 korttelin matkan kohti kotiaan. Hanna ei koskaan saapunut kotiin, eikä kukaan enää koskaan nähnyt häntä. Hänen vanhemmat olivat juuri eronneet, joka tarkoitti sitä, että hän joutuisi muuttamaan pois alueelta ja eroamaan poikaystävästään. Tästä johtuen hän oli tietenkin hyvin surullinen, mikä sitten johti siihen, että viranomaiset olivat sitä mieltä, että hän olisi mahdollisesti karannut kotoaan. Tätä teoriaa ei kuitenkaan tukenut se, että hän ei ollut riidellyt perheensä kanssa ja kaikki hänen tavaransa olivat edelleen kotona. Hän olisi todennäköisesti ottanut mukaansa jotain, mutta hänellä tosiaan ei ollut mitään mukana. Hän oli cheerleader, aloitteleva malli, hän rakasti soittaa bassoa ja hänen perheensä oli hyvin varma, että hän ei missään tapauksessa karkaisi. Ja ilmeisesti siis samat naapurit, jotka olivat nähneet Karenin viimeisen kerran, olivat myös nähneet Hannahin viimeisen kerran vain 4 kuukautta myöhemmin. Eli kyseessä olivat sitten tämä Ed Henlein ja hänen vaimonsa. Heidän kotinsa tutkittiin perusteellisesti ja heitä haastateltiin molempiin tapauksiin liittyen. Pian Henleitä syytettiin Karenin shekkien väärentämisestä tämän katoamisen jälkeen. Lisäksi vuonna 1999 heidät pidätettiin huumausainerikoksista ja joulukuussa 2012 Ed Henlein ja hänen poikansa pidätettiin epäiltynä Hannahin murhasta. Heidät kuitenkin vapautettiin syytteistä todisteiden puutteessa, mutta asiaa siis tutkitaan edelleen. Hannahin äiti on sitä mieltä, että poliisi ei ottanut asiaa aikoinaan tarpeeksi vakavasti, jotta sitä oltaisiin voitu tutkia silloin, kun se oli vielä tuore, ja molemmat keissit sekä Karenin että Hannahin katoaminen ovat edelleen selvittämättä. Vuonna 1999 3 kokenutta kiipeilijää päättivät lähteä valloittamaan Shastavuorta. 69-vuotias Carl Lenders, 64-vuotias Milton Gaines ja 60-vuotias Barry Gilmore. Nämä miehet olivat tavanneet siis juoksukerhossa, he olivat kaikki erittäin hyväkuntoisia, kokeneita patikoijia, ja he lähtivät valloittamaan vuorta 25. toukokuuta. Kesken patikoinnin Carl Lenders vaan katosi. Hän ei sanonut mitään, hän ei huutanut apua, hän ei vaeltanut pois reitiltä, hän ei vaan niin kuin yhtäkkiä enää ollut siinä. Ja tämä alue, missä tämä tapahtui, oli sen verran korkealla, että siellä ei ollut enää metsää. Se oli siis aukea aluetta, missä pystyi niin kuin näkemään kauas. Mutta Carlista ei näkynyt siis jälkeäkään. Tästä alkoi siis viikon mittainen erittäin intensiivinen etsintäoperaatio, missä käytettiin kaikkea infrapunatekniikkaa helikoptereilla. Läheinen järvi haravoitiin, ruumiskoirat kävivät koko vuoren läpi, mutta siis mitään ei löytynyt. Ei edes pientä palasta mistään Carlin varusteista. Mitään. Ja tähänkään päivään mennessä tälle tapaukselle ei löydy mitään selitystä. Seuraava tapaus. 10 päivää ennen joulua vuonna 2002. 34-vuotias Angie Fulmer oli paketoinut joululahjoja lapsilleen, kun he päättivät hänen miesystävänsä kanssa lähteä ajelulle Shastavuoren läntiselle puolelle noin 2.45 iltapäivällä. Molemmat olivat siis juoneet alkoholia pitkin viikonlopun, ja kun poikaystävän lava-auto tuli hyvin mutaiseksi, niin pariskunnalle syntyi sitten riita, ja Angie lähti autosta ovet paukkuen. Poikaystävä sanoi nähneensä Angien kävelevän kohti metsää, ja hän itse jäi siis, tämä poikaystävä, putsaamaan tätä hänen lava-autoaan. Tämän jälkeen Angien miesystävä kertoo kuulleensa vähän kauempaa auton oven käyvän, ja auton ajavan pois, jolloin hän ajatteli, että Angie on varmaan saanut kyydin joltakin henkilöltä kotiin. Ja 8 tuntia myöhemmin siitä, kun Angien miesystävä oli nähnyt tämän viimeksi, ja tasan 12 tuntia siitä, kun he olivat lähteneet ajelulle, eli kello 2.45 aamuyöllä, Angien poikaystävä ilmoitti tämän kadonneeksi. Viranomaiset tietenkin ensin ajattelivat Angien eksyneen tuonne metsään, mutta hankalat sääolosuhteet vaikeuttivat etsintöjä, ja lopulta alettiin sitten epäilemään, että tapaukseen saattaa liittyä rikos. Viranomaiset eivät nimittäin usko, että Angie olisi ainakaan tahallisesti halunnut kadota tai karata. Hän oli nimittäin suunnitellut joulua, eikä hänen pankkikorttiaan ole käytetty tämän jälkeen. Hänen miesystävänsä myös
Kuulusteltiin asian tiimoilta, mutta miesystävä ei ole yksi epäilyistä. Elokuussa 2003 yksi koiran ulkoiluttaja löysi sitten alueelta tällaisia niin kuin selvästi ihmisen luun jäämiä. Hän ilmoitti viranomaisille, jolloin pystyttiin toteamaan, että nämä ovat naiselle kuuluvat luut. Ensin luultiin, että kyseessä on Angie, mutta kun asiaa oltiin tutkittu lähemmin, niin selvisi, että kyseessä olivat siis tuhkatun henkilön luujäämät, jotka oltiin siroteltu muistotilaisuuden aikana Shastavuoren alueelle. Kuten sanoin, niin useat eri uskonnot pitivät tätä pyhänä rituaalisena alueena. Ennen katoamistaan Angie oli sanonut äitilleen, että jos mulle ikinä tapahtuu mitään, niin pidäthän sä huolen mun lapsista. Mikä mulle ainakin indikoi siitä, että oliko jotain meneillään, mistä hän ei ollut kertonut. Katoamishetkellään Angie oli kahden tyttärensä yksin huoltaja. Yksi hänen lapsistaan oli myös annettu adoptoitavaksi. Angie oli myös työtön ja hänellä oli taustallaan pikkurikoksia, mutta hän piti erittäin tiiviisti yhteyttä omaan perheeseensä, eikä jättänyt koskaan ilmoittamatta, jos hän lähti johonkin. Ja tämäkin tapaus on siis edelleen selvittämättä. Vuonna 2020 28-vuotias sanfranciscolainen Davonte Morgan oli vierailemassa Shastavuorella tyttöystävänsä kanssa. He yöpyivät hotellissa, jossa heillä sitten tuli jotain riitaa yön aikana, jolloin he päättivät erota. Aamulla tämä tyttöystävä päätti lähteä kävelylle ja katsomaan auringon nousun. Hänen palatessaan hän näki Davonten tulevan vastaan ilmeisesti myös lähdössä kävelylle. Pariskunta tai entinen pariskunta eivät vaihtaneet sanoja keskenään. Mutta kun Davonte ei enää saapunut hotellille, niin tämä tyttöystävä huolestui. Hän meni heti paikalliselle poliisiasemalle ja soitti myös Davonten perheelle, jotka eivät myöskään olleet kuulleet hänestä mitään. Davonten perhe kuitenkin pyysi, että tyttöystävä odottaisi vielä yhden yön, jos tämä vaikka ilmestyisi hotellille tai ottaisi yhteyttä. Ja sitten vasta tekisivät katoamisilmoituksen. Mutta kun tosiaan seuraavaankaan päivään mennessä mitään ei ollut kuulunut, niin Davonteesta tehtiin virallinen katoamisilmoitus. Davonte ei ollut käyttänyt puhelintaan oikeastaan koko reissun aikana, mutta hänen liikkeitään pystyttiin tarkastelemaan alueella olevien valvontakameroiden avulla. Davonte nähtiin kävelemässä tunnin aikana 2,25 mailin matkan Shastavuoren lähistöllä, kunnes häntä vaan ei enää näkynyt. Hän vaan katosi. Davonten perhe on palkannut yksityisetsivän ja asettanut 25 000 $ palkkion Davonten löytymiseen johtavasta vihjeestä. Ja tämäkin tapaus siis edelleen ratkaisematta. Ja mulle tuli siis sattumoisin vaan tätä tutkiessani vastaan Yhdysvaltojen luolaverkosto ja sitten siihen viereen kartta, missä on kadonnut kaikista eniten ihmisiä. Niin ne on aika korrelaatiossa. Sanonpa vaan. Mutta tässä olikin nyt sitten aika paljon, mistä voidaan kommenteissa keskustella ja spekuloida. Mihin kaikkiin legendoihin sä uskot, mitä tuossa alussa kerroin? Vai uskotko mihinkään niistä? Onko ne sun mielestä vaan nimenomaan urbaanilegendaa tai kerrottua historiaa, joka on muovautunut ajan saatossa? Ja mitä luulet, että näissä kaikissa katoamiskeisseissä on tapahtunut? Kertokaa ihmeessä teidän oma mielipide. Mun mielestä on aina kiva kuulla, että miten teidän pää toimii, koska se voi toimia hyvin eri tavalla kuin mun. Ja mä oon siis ensi viikolla laskettelemassa, jolloin mä en pääse nauhoittamaan. Yritän keksiä teille kyllä jotain katsottavaa kuitenkin myös ensi keskiviikoksi. Muistakaa käydä myös Instagramissa osallistumassa tuohon lahjakortin arvontaan. Niin minäpä lähden tuonne naamiaisiin, niin nyt se on mun puolesta. Moikka!